Meidän sali sai tänä vuonna kunnianjärjestää Korean Ambassadors Cup 2025. Tässä videossa mä yritän näyttää, mitä kaikkea tapahtuu ennen kuin kisat alkaa, kisan aikana sekä kisojen jälkeen. Jätä tykkäys ja tilaa kanava, jos et ole niitä vielä tehnyt. Tosiaan käytetään salin omaa tatamia, mikä me joudutaan ensin purkamaan ja sitten siirtämään sinne kisapaikalle. Ja tää on heittämällä yksi isoimmista asioista koko tämän tapahtuman järjestämisessä. Ainakin ajallisesti, ja tässä tarvitaan tosi paljon ihmisiä, joten kiitos kaikille, jotka pääsivät osallistumaan tänä vuonna Ambassadors Cupin järjestämiseen. Näin vaan tyhjeni. Äsken se oli sen näköinen ja nyt tää on tän näköinen. On tää vähän oudomman näköinen, kun on purettu. Ja tää on silleen fiksusti kuitenkin tehty, että tossa on erilaiset ottelualueet. Tossa on ottelu 2, tuolla on 1, tossa näkyy Puumse-aluetta, tai Puumisen mattoja, siinä on 64-64. Itse, on tää oudon näköinen oikeesti. Miettikää, että tää on vaan tyhjä halli ilman tatavia, tai toi on ainakin mun mielipide. Mitkä fiilikset, Matias? On kuulee hyvät fiilikset. Tästä tulee hyvä. Tästä tulee ihan sika hyvä. Eikö tää on silleen niinku kivaa puuhaa, eikö se ole? On, todellakin. Aina on kiva auttaa. Jep. Kyllä tää on erityinen. Tää on erityinen homma. Tää oli vissiin tässä. Kyllä tää tässä. Tältä päivältä. Mitä ihmettä? Kauan meillä meni edes? Joku puoli tuntia varmaan täällä. Itse asiassa kauan mennyt. Tosi nopeasti jengi. Hyvällä porukalla, hei. Todella. Talkoolaisina. Huomenna sit varmaan lisää, koska tänään ei oikeastaan mitään. Niin huomenna se pääpäivä. Eikö se ole? Lauantai. Onko tänään torstai? Tänään torstai, joo. Joo, okei. Lauantai. Elikkä yli huomenna nähdään kisoissa viimeistään. Katsotaan mitä huomenna tapahtuu. Mä en tiedä tapahtuuko mitään. Se selvii. Ei, siis eikö mennyt aika nopeasti? Varmaan puoli tuntia. Puoli tuntia kesti, koska oli niin paljon avustajia tää näin, niin puoli tuntia kesti. Se on hyvä talkoporukka. Kyllä, näin on. Homma hoituu. Huomenna jatkuu sitten. Niistä mun piti kysyä. Iso kasa autoa huomenna. Eli huomenna on pelkkä niin kuin me pakataan. Joo, huomenna pakataan kaikki tavarat ja viedään autoa ja kasataan myös kisapaikalla. Ja me kasataan kuitenkin huomenna. Eli perjantaina on kasauspäivä. Okei. Menee pitkään ja lauantaina on kisapäivä. Okei, monta autoa meillä on? Tällä hetkellä meillä on yksi iso pakettiauto ja sitten on pari peräkärryä ja sitten henkilöauto. No kyllä nyt niihin mahtuu helposti. Kyllä pitäisi riittää. Jos ei, niin laitetaan yksi pakettiauto lisää. Niin onhan meillä talkoalaisia, niin tuo kädessä sitten lopulta. Niin, kyllä. Joo, hyvä. Joo, jälleen kerran salilla päivä 2 on käynnissä. Elikkä nyt kasataan hissiä ja sitten kannetaan tonne alas. Meillä on pakettiauto siellä ja no kohta näette tarkemmin, mutta täällä on nyt muutama paikalla. Toivottavasti tulee lisää, niin saadaan rivakammia ainakin hommat hoidettua, mutta eiköhän tuu. Niin, joo, Rugia treenaa, koska tosi treenaa, vaikka sali on purettu. Eli tuolta kannetaan nyt patjoja, tatamia kannetaan tuolta ja kannetaan pakua. Ei siis enempää. Lastataan niin paljon kuin mahtuu, lisää pakettiautoja tulee. Late vähän venyttelee, nämä nuoremmat niin pysyy vetreenä. Niin kannetaan pakettiautoa. Lähdetäänkö me sitten tapahtuma paikalle? Okei, eli lähdetään sitten purkaa sinne päähän. Tuutte siellä sitten näkee minkälaiset tilat ja toivottavasti saadaan kaikki pakattua ja purettua ja kasattua ja kaikki erittäin hyvin. Ja kyllä tää tulee menee hyvin, koska meillä on hyvä porukka kasassa. Ei mitään, lähdetään hommiin, niin ei me pelkästään kuvaamiseksi. About 100. Tuohon sivuun mahtuu päällekkäin. Suunnilleen joku 100 palaa pakattu. Tonne mahtuu vielä, tohon mahtuu vielä. Joten joo, sitten ylhäällä on joku 100 palaa ja sitten pitää vielä kantaa ja toinen pakettiauto tulee kohta ja sitten saadaan nekin sinne. Ja ei meillä hirveän kauan mennä. Joku puoli tuntia varmaan näihin kaikkiin, mitä tossa on tällä hetkellä tossa pakussa. Niin kyllä tää nopeasti menee, mutta nyt pitää lähteä kantaa. Tilannepäivitys. Saatiin just kaikki näin, mitä aikaisemmin oli. Vitsi, mä en ehtinyt ottaa kuvaa, mutta me yritettiin lyödä se ovi kiinni ja se meni tosi tiukalle. Mutta hyvä siinä tulee. Kuuma tulee kyllä kanssa. Mutta ei oo paljon enää. Joku se 100 palaa teille mun mielestä. Ei oo hirveä. No ihan just näette. Niin ei oo monta palaa. Saadaan vaan jengi kyytiin tää hissiin vielä. Niin. Hänen pitäisi tulla vielä varmaan vielä muitakin autoja. Siis yleensä mitä oikkuja Elikkäs noin palat 64 ja 64 töihin. Enää noin. Ja sitten me ollaan tatamin puolesta ainakin valmiit, mutta sitten alkaa taas purkaminen ja sitten kasaaminen ja sitten vielä kaikkea, mutta vähän niin kuin puolet on tehty jo.
Kyllä tästä. No niin, nyt ollaan siis kisapaikalla ja aika lailla ollaan saatu kaikki. Kattokaa Teo. Kaikki saatu vissiinkin purettua ja tän näköinen on sitten vielä. Tossa on kaikki tyyliin panssarit, kypärät, johdot jne. Ja sitten tänne rakentuu tyhjää salia. Siellä on jotain. Tossa on jotain. Mä en sen enempää oikein tiedä. Että mä en tiedä miten tää rakentuu. Tuleeko tähän ottelualue? Tuleeko tonne ottelualue? Mihin tulee puunsealue? Ei mitään haju. Pikkuhiljaa saada. Yleisöä mahtuu ihan sikana katsomaan. Tuolla on jotain tuomaripistettä. En mä tiedä. Kyllä tästä hieno tulee taas. Kunhan vaan saadaan. Tää näyttää aina karulta, kun ennen kuin saadaan niinku kaikki paikalleen. Jep. No niin, mitkä mielipiteet? Tulitko innoissaan tänne? Juu, tulin kyllä. Tulin nyt. Täällä on oikein mahtava meininki. Niin, kaikki me ollaan ihan innoissaan jo täällä. Tämähän on paras homma siis. Tän takia harrastaa. Joo, yhteisöllisyys. Kuva. Joo. Joo, mut eikä me tänään saada valmiiksi. En tiedä monen asti menee, mutta pitkään menee. Näin se on. Elikkä kamera pois ja jatketaan hommia. Hikihän tässä tulee, mutta hauskaa puuhaa. Ollaan siis saatu noin ottelualueet, niin kuin varmasti moni tietää. Ja tässä on sitten ilmeisesti puumsea tai jotain. Vai onko toi puumsea? Vitsi mäkään itekään tiedä. No mut kuitenkin ollaan saatu kentät kasattua. Ehkä pientä videoa sain. Mä en ole ihan varma siitäkään, koska kamera sammu, kun mä kuvasin tuolta. Mutta kuitenkin käytännössä matot ollaan saatu. Tuomaripöytiä on vielä tulossa. Muut tekee elektroniikkajuttuja vielä tuolla. Kamerat, kaikki tällaiset on kasattu tai kasauksessa on vasta noin hommat. Mutta tuolla vielä EA oli ihan sika pitkä. Näettekö te? Jossain niinku tuolla. Tuolla on EA. Rupee homma kasautuu pikkuhiljaa. Pitäisikö meidän käydä siis tuolla kanttiinin puolella, joka sijaitsee tuolla ylhäällä. Ja itse asiassa vähän hankala paikka silleen, koska joutuu kiipeämään, mutta käydään salaa katsomassa. Teollisuusvakailua. Joo, täälläkin rupeaa hommat olemaan valmiin. Missä se on? Missä on pukkari, Henkka hakee vettä? Kattokaa, täällä on varmaan niinku parhaat paikat. No niin, ei jos pitänyt tulla jo vesijakoreissulle. Ei ole enää paljon. Kello on... Mikähän kello on? Joo, kello on 6:20. Melkein ollaan valmiita. Vitsi, on kyllä huipputiimi. On ihan sika hyvä tiimi meillä kasassa. Mut nyt haetaan vettä. Elikkä tästä. Mitäs mä saan? Tästä otetaan vettä ja joo. Ehkä mä keskityn tähän vedenottomiseen. No niin, 8 verran kello ja ruvetaan olemaan valmiita. Vielä on vähän jotain tuolla taustalla tapahtuu, mutta kuitenkin aika aikaisin saatiin. No niin, kattokaa taivas. Sairas. Sairas taivas. Niin tosi saatiin, tosi paljon oli porukkaa paikalla. Kiitos kaikille, jotka oli paikalla, jos katsoo. Vähän vajaan 12 tuntia ja taas täällä. Elikkä tänään on nyt se pääpäivä. Kisat ja kaikki. Kello on 7:15 suunnilleen. Ja nyt pitää vaan sitten löytää tonne oikeaan paikkaan, koska eilen käytettiin takaovea. Niin nyt kierrätään sitten täältä, mutta tossa onkin jonkunlaiset merkinnät jo. Elikkä täältä mennään, joo. Hei, eikö siinä? Ruvetaan vielä valmistelemaan kohton niin sanotut tällaiset puheet ja tai tällaiset, mitkä nää nyt on. Että mitä me tehdään tänään ja jne. Hei, onko? On. Mä hävitin mun akut eilen ja nyt mä tulin aikaisessa. Ja kattokaa. Ujuva. Okei. Löytyi. Heti löytyi. Noniin. Mä oon erittäin tyytyväinen. Ei jätä muuten vaikka tykkäys. Ja jos tilannut, niin tilaa. Me yritetään tehdä tänne jonkunlaista sisältöä ainakin tännekin kanavalle. Silloin tällä. Kädet on täynnä. Moi moi. No huomenta. Mitkä fiilikset? Väsyttääkö? Huomenta herätty on, tai ainakin ollaan paikalla, mutta kyllä tästä. Joo, näin se on. Vissi itse kullakin. Mehun täyttöhommia. Käydään tankkaa vähän vootteria. Tuus tänne nyt. Kameramies mukana. Salainen vesitäyttöpiste. Ja ei melkein mahdu tänne. Ei jätä on lämmintä vettä. Kokeile. Oh shit. Miksi
tää on lämmin. Tää oli eilen jääkylmää. En jaksa. Kun ei mene nyt niin kuin mikään silleen kohtuudella. Joo, käydään viemässä nyt tää mehu ja nyt pitää lopettaa kyllä kuvaaminen. Osta tästä. Huomenta, kattakaas. Täällä onko kaikki valmista? Kahvi on valmista. Kahvi on valmista. Kahvilla. Siellä 9 alkaa skabat. Kello on 7.35, eli parikymmentä minuuttia mennyt. Kaikki pitäisi nyt oikeasti olla valmista. Eli abouttia nyt on niinku tän näköistä. Tässä on valmis setti. Eiköhän tästä ihan hyvä taas tuu. Nyt katsotaan mitä tulee, mä en oikein tiedä, niin keksitään sitten jotain. Katsotaan mitä me kuvataan, mä en tiedä yhtään. Kello on puoli 9 ja rupeaa homma olemaan jo käynnissä aika pitkälti. Siellä on myös treenit, lämmittelyt menossa. Rupeaa halli olemaan täynnä. Kaikki odottaa, että pääsee jo ottaa matsia. Tuolla yleisössäkin jo rupeaa olemaan niinku porukkaa ja kaikkea. Vitsi, tätä on taas valmisteltu, tehty pitkään. Nyt tää tapahtuu. Joo, ja sitten illalla meillä on purkuu ja kaikkea vielä. Joten tämähän ei tule loppumaan siis tähän. Mut kohta päästään katsomaan vähän matseja ja päästään nauttimaan hyvästä taekwondosta ja kaikkea. En mä tiedä. Puoli tuntia. Sit mennään. Nyt ruvetaan pikkuhiljaa sitten purkamaan salia. Siellä on jo, tai salia, mutta siis lähinnä tatamia puretaan jo. Siellä on jengiä purkamassa puumset ja nää, mutta otteluita on vielä menossa. Joten sitä puolta ei vielä päästä purkamaan, mutta kuitenkin saadaan tavallaan puolihallia niin kuin tyhjennettyä sillä aikaa, kun ottelut on vielä käynnissä, joten se on oikeasti se on aika kiva. Se tarkoittaa sitä, että jos meidän pitäisi tyhjentää sen jälkeen, kun kaikki on lähtenyt, se menisi myöhään, mutta nyt kun me voidaan aloittaa purkaminen jo ennen kuin kaikki on lähtenyt ja ottelut on loppunut, niin toi niin kuin nopeuttaa varmaan, en mä tiedä, tunti, parikin tai silleen, että päästään kaikki lähteä sit aikaisemmin kotiin. Mutta joo, ei se varmaan auta. Pakko se on lähteä jeesimään muita purkaan noita mattoja kasailemaan ja kaikkea tämmöstä. Niin on ollut kyllä mahtava päivä, mutta katsotaan mikä fiilis. Toi pitää kuitenkin kasaa vielä takaisin sinne salille. Totta kai, koska sieltä purettiinkin ja kaikkea, niin kyllä tässä on hommaa vielä. Eihän tää tähän päivään nimittäin loppuu. Nyt lähdetään auttaa jengiä tai jotain. No niin, ja näin vaan on taas sali käytännössä saman näköinen kuin lähettiinkin. Vielä pieniä muutoksia tehdään, putsataan paikkoja, pistareita, kaappeja, jne. Nyt on hyvä vaihtaa, koska on paljon porukkaa paikalla, niin saadaan siirrettyä asioita. Mut muuten, siis ihan kuin ei olisi ikinä mitään tehty, siirretty, muutettu eikä mitään. Ihan saman näköinen sali. Joten eiköhän tähän olisi aika hyvä päättää tääkin setti. Tästä tulee varmaan aika pitkä video. En tiedä kattaako tätä edes kukaan, mutta on ollut hauskaa ja ensi vuonna uudestaan. Kiitos vielä kaikille, jotka on ollut rakentamassa tätä ambaa taas tänäkin vuonna. Se on moi moi!